Koulussa kun kysyttiin, mikä musta tulee isona. Laulaja tai lätkän pelaaja, ei lapsena häpeää tunneta ennen kuin joku luokas nauraa. En koskaan vastannut tehtävän antoa, mieli samos metsiä, raaputin pulpettia. Tutkin kämmenen viivoja ja ne kertoo ei musta mitään tuu. Unelmani täyteen panee joku muu. Lauletaan kovempaa kuin pitäis olla hiljaa. Ei paineta leukaa rintaan ennen kuin kasvetaan viljaa. Nostetaan keskikalja-maljat ilmaan tänään. Ihmisen puolikas on huomenna leijona kuningas.